Tämä meidän lentotoimintahan on sellaista täällä, että esimerkiksi jos on hyvää keliä, niin tänne voi tulla kerholaiset. Täällä tämä homma niin kuin pyörii silleen, että on hinaajia ja lennonopettajia, että ei täällä tarvitse olla aina niin kuin joka päivä lentäjän paikalla, vaan jos näkee, että ja on seurannut säätietoja, että on hyvää keliä, niin tulee tänne ja ottaa koneen ja vie sen päähän ja lähtee ilmaan. Ja sitten vaikka sen jälkeen, kun on lentonsa lentänyt, niin ottaa osaa, vetää lankaa ulos tai hinaa. Että tämä on sellaista niin kuin yhteistoimintaa, sosiaalista toimintaa. Että tälleen tämä homma on pyörinyt nyt yli 50 vuotta. Ja esimerkiksi nyt tänään vielä niin tämä homma lähtee käyntiin, kun tämä sade on lakkannut ja ilma kirkastuu ja jää koneet päähän ja hinataan ylös. Metriä tuli korkea. 40 sekuntia. No niin, nyt käännätte kahvat sisään.